Terve. Kypärästä muutama sana. Pyöräilykypärästä varsinkin. Aikuisilla on asia aika helppo. Kun lähdetään liikenteeseen polkupyörällä, niin pannaan kypärä päähän. Lapsille se on sen verran monimutkaisempi, että se on lapsen etu, mutta aikuisen velvollisuus hoitaa se asia. Lapset ei hirveästi tykkää kypärästä, mutta kannattaa puhua heidän kanssa, minkä takia se on niin tärkeä, jotta se ei unohtuisi. Jos jalan loukkaa, sen saa aika helposti korjattua. Jos pään lyö, niin sillä voi olla fataalisia seuraamuksia. Käyttäkää siis kypärää.